Kastelin terriereihin nyt Inka ja Liisa Päri. Tampereen seudun koirakerho valmistautuu 11, 59 ja 25. Pitäisikö laittaa tämmöinen? Olisiko Kyllä minä näköjään agilitiikin siellä ainakin voi tulla. Tämä oli Hyppyrän jälkeen sijalla 51 tuloksella 53-16. Nyt yritetään päästä sinne 50 paremmalle puolelle. Homma on sillä lailla suunniteltu aivan päivän selvästi. Äskeiselle parille radalta tuo 5,96. Saapa nähdä, mennäänkö tuo ihane aikaa vai kostautuuko nuo kontaktit. Vitonen keinulta, mutta näin